Hello everyone. It's a good day today. Let's start new lessons. Minkä värinen hattu sinulla on? Minkä värinen sinulla on Sinulla hattu hattu? on. Hattu sinulla on, okei. Paita on kirjava. Kirjava. Anteeksi, etsin sovituskoppia. Soitut koppia. Why they don't use like sovitushuone? They use sovituskoppia. Right? Ehkä. Ehkä Sovituskoppi on on tuolla. tuolla. Kirjavat housut maksavat 100 euroa. Maksavat 100 euroa. Punaiset vyöt. Onko teillä sovituskoppia? Onko teillä sovituskoppia? Kellossa Kellossa on 4 timanttia. Minkä väristä hattua etsit? hattua. Sinä etsit. Minkä värinen kravatti sinulla sinulla on? on? Kellossa on 4 timanttia. 4. Kellossa. Montako vyötä vyötä sinä omistat? Mitä? Kuinka tuo koru voi maksaa 500 euroa? Mitä? Kuinka? Voi? Tuo. Mitä? Kuinka tuo koru voi maksaa 500 euroa? Koru. Tuo Koru. koru voi maksaa. Maksaa. 500 500 euroa. En halua. Kirjavaa. Kravattia. Kravattia. Valkoista. Valkoiset. Mitä? Mitä? Kuinka? Kuinka? Tuo koru voi maksaa 500 euroa. Paljonko tuo ruskea vyö? Minkä värinen hattu sinulla on? Hattu hattu sinulla sinulla on. Yes, so one lesson. Let's continue. Voisitko auttaa meitä? Auta meitä. Meitä. Joku. Joku. Virhe. Virhe. Auttaa. Lainata. Sveitsiläiset korut ovat tuossa. Korut ovat tuossa. Tämä sormus on liian iso. Sormus on liian iso. Missä olet ostoksilla? Olet. Ostoksilla. Ostoksilla. Where you shopping? Nämä housut. Nämä housut. Eivät istu. Istu. Mitä? Tuo sormus maksaa 600 euroa. Maksaa. 600 euroa. Kenkä on likainen? Kenkä. Likainen. Oi, is, okei. Okay. Ja kenkä, not kengät. So, one only. Vain yksi.
Italialaiset kengät ovat tuolla. Tämä takki ei istu. Takki. Ei istu. Minä olen ostoksilla. Tuo väri on nyt muuttia. Tuo on muotia taas. Suomalaiset. No, ei sit suomalaiset ole suomalaista. Suomalaiset. Okei. Okay. Like, the jewelry from Finland is also, like, pretty good too. Anteeksi. Voisitko auttaa minua? Sormus on koru. Kenkä on likainen. Kenkä on likainen? Yes. Let's do one more and then. Haluaisin sovittaa tuota mekkoa. Haluaisin sovittaa tuota. Haluaisin sovittaa tuota mekkoa. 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 Dress. Ruma. Ruma. Onko teillä tätä takkia mustana tai harmaana? Teillä. Mustana. Onko teillä tätä takkia mustana tai harmaana? Takkia. Mustana. Tai harmaana. Tämä. Mekko. Ei. Istu. Tuo sormus on ruma, en halua sitä. Oh, sitä, okei. Sormus on ruma. En halua sitä. En halua sitä. Onko teillä tuota kravattia harmaana? Kravattia. Harmaana. En halua tuota rumaa hattua. Tuota. Rumaa. Hattua. Hattua. Heillä on ale. Heillä. They are. Having a sale. They're on sale is better, you know? Onko teillä vihreänä? Vihreänä. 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 Tätä. Tätä. Onko teillä ale? Onko teillä ale? Millaiset? Millaiset? Housut. Housut. Ne ovat. Haluaisitko sovittaa sitä? Try it on. Yeah. Millainen lasit ne ovat? Millaiset? What kind of? Millaiset? Millaiset? Missä? Voin sovittaa sitä. Onko teillä tätä mekkoa mustana?
Millaiset vyöt ovat nyt ovat muuttia ovat nyt ovat. Okay. Yes, so at the end of today, before this end, I will continue to do some practice like for previous lesson so that I can also remember stuff and move us to the safe zone. Yeah. Yes, thank you so much and see you tomorrow.